Huomenta. Yhä on aamupäivä. Suomen Kennedy on tänä aamuna puhunut elämästä. Se on ollut päivän sana. Elämä. Se on sinun, minun, meidän kaikkien yhteinen elämä ja kuitenkin jokaisen aivan oma spesiaali erikoinen elämä. Kukaan ei elä sinun elämääsi. Sinä et elä kenenkään toisen elämää, mutta me kaikki yhdessä elämme tätä elämää. Me itse teemme elämän. Muista tämä. On helppo aina syytellä elämän alamäessä, että sinua työnnetään alaspäin. Kyllä tämä vastuu elämäsi yläalamäestä on juuri sinun. Uskoi jo sinun. I am Suomen Kennedy.